No niin, meillä on seuraavaksi tämä tuotteen valmistaminen käsityönä sitten joulun jälkeen. On hyvä, että me lähdetään pohtimaan sitä, koska siinä on nyt teemana toi uniikkityö ja sitten sarjatyö. Mulla on vähän niin kuin sillain ajatuksena, että jos lähdettäisiin rakentamaan myyntinäyttelyä, ihan sen takia, että siinä tulisi nämä elementit, että kun uniikkia, että se tekniikka, että kun te olette ottanut tekniikoita haltuun, niin mihinkä tekniikkaan, menetelmään haluaa syventyä, niin sitä kautta niin kuin toteuttaa se uniikkityö, että siinä on mahdollisuus irrotella, että mikä tekee uniikin, ja sitten siihen rinnalle se myyntituote, mitä tehdä sitten tuotannollisesti sarjana. Niin, että se voi sitten olla ihan, siis kaikki mitä me ollaan käyty täällä nämä tekniikat, sieltä niin, itse saa niin valita sitten sen parhaimman vaikka kankaanpaino ja siitä lähtee sitten työstää erilaisia tuotteita. Kyllä, kyllä. Eli tässä ei tarvita nyt asiakasta ollenkaan, että se voi ihan omasta päästään nyt valita sen tekniikan, mihin haluaa keskittyä. Niin kyllä menee sinne myyntiin, siis kaikki ollaan siellä samalla paikalla sitten. Ja sitä näyttelytilaa ei ole vielä lyöty lukkoon. Ei vaan nyt se onko se Ikaalisissa vai Tampereella? Ei vaan sitten ei ole lyöty lukkoon, koska sitten se on niinku osa tätä, että missä me halutaan näyttäytyä. Koska sitten sitä kautta tulee Outin mainitsemat, että ne asiakkaat tulee sitten, että me kutsutaan ja pyritään saamaan niinku omalla markkinoinnilla tulee sinne ja houkuttelee. Eli se on niinku ihan oikea näyttely niinku periaatteessa. Tehdäänkö me sinne flyerit ja tämmöisiä? Joo. Ja kaikkea niinku, mitä sitten siihen tarvitaan. Myös niinku oman itsen esittelyyn, että kuka on tuotteen takana, niin minkä tyyppistä materiaalia siihen tarvii. Siis se sama työ tehdään sitten niinku sarjanakin, vai onko ne kaksi eri työtä, niinku se uniikkityö ja sitten se sarja, mitä tehdään? Joo, siis ne on sillain erilliset, mutta ne liittyy toisiin, että jos sä teet esimerkiksi Kaislasta, niin sitten se, että mitä siitä, niin kun me lähdetään sitten keskustelemaan jossain kohtaa auki sitä, että mitä on sarjatyö, mitä niin kuin lainalaisuuksia, että okei, meidän täytyy saada jonkun tietyn hintaiseksi, että jos me halutaan, että se asiakkaat, että ne, jotka käy siellä näyttelyssä, nostaa jotain mukaan, niin minkä hintainen on hyvä. Okei, eli uniikkityö voi olla niinku, vähän niin kuin laajempi ja monimuotoisempi. Ja siinä voi niin kuin kikkailla kaikilla mahdollisilla, mitä haluaa vielä ottaa sitten tekniikasta ja menetelmästä irti. Ja voiko siinä yhdistellä eri tekniikoita ja materiaaleja? Ehdottomasti, jos se on niin itselle niin luontaista. Niin. Koska mä kyllä heti jo niin oman sen niin mietin, että mikä se voisi olla, niin mahdollisimman paljon yhdistää. Ja sitten, mitä niin tässä mainittiin, että jos on teema, niin sitten se myyntituote ja uniikki, että ne tavallaan liittyy siihen teemaan. Ja ajankäyttö olisi 2 kuukautta niin kuin täyspäiväisesti, että meillä ei ole mitään muuta siinä, että siihen voisi ihan täysin keskittyä. Että siinä on tammi-helmikuu. No se on tosi hyvä. Kyllä, siinä saisi kokemusta siitä myymisestäkin. Ja sitten toisaalta... Joo. Ja se näyttelyhomma, niin kuin, että mitä siihen liittyy, koska jos täältä niin kuin, rupeaa tekemään jotain tommosia, niin kuin enemmänkin, niin osaa markkinoida itteensä. Eli jos siinä tulee se oma itsensä esittely ja sitten niin kuin, mahdollisesti justiin niitä flyereita ja kaikkia. Niin on se aika laaja, mitä se pitää sisällään. Miten sitä aihetta sitten lähtisi niin kuin lähestyä, että ensin valitaan teema, sitten ehkä paikka. Joo, ja sitten mä ajattelin siinä, että sit kun tämä alkaa tämä jakso, niin me voitaisiin olla aivoriihi työskentelyllä, että heitellään ideoita niin paljon kuin tulee, mitään ei riisuta pois. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan katsoa, että mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Ja sitten lähdetään, että mitkä kiinnostaa. Mitkä ei niistä kiinnosta, niin otetaan pois. Sitten taas pienennetään ja pienennetään. Ja sitten meillä on niinku jalostunut. Kyllä. Niin. Että jollain niin tämän tyyppisellä pohjalla, että niin tässä kohtaa ei, että nyt vaan täällä niin ajatuksena, että jos lähettäisiin. Miten pitkä tuo näyttelyaika olisi? On se niin kuin yhden illan näyttely vai viikonloppuun viikko? No mä vähän luulen, että sitten kun me lähdetään niin kuin tätä meidän koko aikajaksoa, että kuinka paljon me tästä irrotetaan, että onko se tämmöisellä pop-up-tyyppisellä myyntinäyttely, että me pyritäänkö saamaan joku, ei mennä niin ehkä varsinaiseen galleriaan, vaan mennäänkin lähemmäksi niitä ihmisiä. Että onko se niin kuin tyhjä liiketila tai joku muu paikka. Että se on niin kuin yhtä lailla, että niin kuin miettiä tässä kohtaa, mitä mahdollista. Ruvetaan katsoa ympäristöä vähän niin kuin sillä silmällä. Että. Joo.
missä me halutaan, Niin. että saadaan semmoista huomioon. Hyvä ajatus. Mä ainakin tykkään tästä ajatuksesta. Joo. Niin, Hieno. Tuo näyttelyhomma on kyllä niinku ihan mahtava. Siis niinku, että on houkutteleva. Joo. Ja siinä on niin monipuolisesti tosiaan niitä asioita, mitä tulee vastaan tuommoisen niin kuin jo itse siinä tekemisessä ja sitten tuon näyttelyn pystyttämisessä ja myymisessä. Ja Niin laajasti tulee. Niin ja materiaalit. Just jos miettii, että joku tekee metallitöistä, niin siitä voi tehdä jonkun veistoksen ja sitten niin kuin se itse niin kuin myyntituote voi olla tyyliin joku valettu avaimen perä. No niin, Kyllä, kyllä. Niin, että miten niin kuin joutuu miettimään ne kaksi eri juttua siinä. Se on niin kuin ihan mielenkiintoista. Ja sitten se, että kun tulee se teema, niin se, että sen alle saadaan kaikki, että ei ole enää niin kuin tekniikasta kyse, vaan että saadaan sen alle houkuttelevasti. Niin ja jos on se sama teema kaikilla, niin se on kiva nähdä, että mitä erilaisia tulee niin kuin samasta aiheesta. Niin, se oli se, että se olisi sama se teema. Tässä mulla meni nyt vähän sitten sekaisin. Niin mä sen se on käsitin. yhtenäinen teema jokaisella. Jokainen tekee sitten niin kuin tai koko Siihen. kokonaisuudessa on teema, siis kaikkien. Niin, jokaisen kokonaisuudella. Niin, tuotteet voi olla erilaisia, että me on että lopputulemana valkoinen. Joo. Niin. Mitä tulee sitten, kun jokainen rupeaa sitä omaa, mikä niin kuin tekniikka-menetelmä, materiaali kiinnostaa, niin mitä siitä syntyy sen teeman alle, miten se lähtee elämään. joo. Mitäs muuta tässä kohtaa tulee? Vielä nyt kun ei aloitettu, vaan niin. Nyt tätä niin kuin esiselvitystä ja mitä pitää ennen. No, sitten varmaan se, että kun siellä myydään niitä tuotteita, jokainen niitä omia, niin onko meillä jokaisella oma myyntipöytä niin kuin tyyliä, että pönötetään siinä eessä vai sitten, että onko ne kaikki kauniisti niin kuin esillä ja sitten siellä on yksi myyjä tyyliin? Mä luulen, että se varmaan toi asia ratkee siinä, että, että mikä paikka, miltä se näyttää, kuinka siinä on järkevä tehdä. Joo. Että siinä voi olla myös lopputulemana, että kaikki on niin kuin kaunistet yhtä lailla esille laittaa sinne myyntipuolelle. Että ne niin kuin menee mukavasti myyvästi. Niin nimenomaan, koska heti tuli niin kuin mieleen, että jos jokainen pönöttää oma pöydän ääressä, niin se ei jotenkin, että se ei ole niin. Mutta sitten toisinaan olisi tietysti siinä mielessä tekijä olla ainakin siellä jossain, että tulee kysymyksiä, pystyy vastaamaan tuotteistaan muuta. Että kyllä se niin mun, että on niiden tuotteiden takana joku. Niin kyllä me varmaan jotkut käyntikortin tyyppiset tai jotkut esittelyt itse me tehdään ihan kirjallisestikin. Niin. Ja entä sitten siinä justiin, että jos siinä on esimerkiksi pari tyyppiä siinä myyntipöydän eessä, niin sitten se, että kun me ollaan ohjaustoimintaa, niin entäs jos meillä on siellä joku pieni semmoinen, missä me ohjataan jotain tekemään? Kävijät voisi tehdä jonkun jutun siinä. Totta, me samalla, niin me saataisiin kaikki oltua paikalla ja osallistuttua siihen. Joo. Mä kirjoitan tänne ylös sen, että niinku sen yleisön osallistamista. Niin, koska sekin sit houkuttelee jo niinku porukkaa paikalle. Joo. Ja se voisi olla osana sitä teemaa jotenkin. Niin voisi. Kyllä. Elikö nyt tässä rupeaa houkuttaa? Mikä on teema? Miten me kerrotaan muille? Joku ajankohtainen aihe tai sitten niinku johonkin vuoden aikaa sopiva. Mitä silloin nyt on ystävänpäivää, pääsiäistä? No pääsiäinen nyt ei ole vielä, mutta... Mikä on niinku ensimmäisenä? Niin ja toisaalta sitten, että onko joku pääsiäinenkin, ei se ole vähän liian. Niin se on vähän se olisi kivempi, kun olisi niin, että olisi joku abstraktimpi aihe. Siinä on helmikuussa. Vaaleanpunainen. Pink sopisi mulle. Pinkki. Ei, mutta joku niinku semmoinen. Mutta se olisi kiva, jos se yleisö pääsisi siihen osallistumaan. Niin se olisi meidänkin kaikkien helpompi olla sit siellä, kun meidän ei tarvitsisi niinku vaan siellä hengailla ja olla, vaan pystyttäisiin osallistumaan ja me pystyttäisiin siinä hyödyntämään sit näitä ohjaustoiminnan taitoja. Kyllä. Mutta mä luulen, että tässä kohtaa meillä on niin aika hyvä, siis, koska nythän tämä ei vielä ole nyt käynnistynyt, mutta sitten tämmöinen alustava, että nyt kun tästä lähdetään, niin ja kun kaikki ollaan siellä Tampereen suunnalla, niin katsotaan sitä ympäristöä. Niin, eiköhän tämä on nyt niin kuin tämän päivän osalta tästä. Ja sitten jokainen voi vähän niin kuin sit jo, että mikä se on sitten itsellä sitä tekniikkaa ja millä teemalla. Niin se teema olisi kiva. Hyvä. Kiitoksia. Sillä selvä. Mennään. Hienoa. Tak.